Joo, täällä olutta juodaan vain sikaritestin aikahan se näköjään. Morjesta, se on suurleuka täällä ja sikaritesti, se on aika, voisiko sanoa, että odotuksia herättävä isohko pölli. Tää on Camacho, American Barrel Age Toro. Mä oon Robusto polttanut samasta sarjasta. Se oli vuoden ensimmäinen sikari 2019, joka oli 2018 keväällä astettu Fuengirolasta. Ja 7,8 sai muistaakseni pisteitä. Se oli ihan jees, mutta siinä oli jotain, joka ei maistunut mulle. Tosi nätinäköisestä sikarista nyt kysymys. Iso, tumma, melkein musta, vähän rupunen, vähän ronskin näköinen. Ja tuoksu tässä on ihan älyttömän hyvä. Vaikka se on Amerikan tynnyri, niin se on dominikaanisessa tasavallassa valmistettu. Siinä on kyllä usalaista tupakkaa, Hondurasia, Connecticutia ja Broadleafia on vielä käärästy tähän. Ja sitten on 15-24 pitkä, 1,98 halka sieltä, eli aivan kuten Robusto halkaiselta, mutta vaan jonkun verran pitempi. Ja toisaalta niin kun odotukset on ristiriitaiset. Tämä voi olla hyvä, tämä on hieno, mahtava pölli ja aika arvokaskin. Tämä on Tallinnasta nyt ostettu ja olikohan tämä jotakin 10 ja 15 euron välillä. Saksassa näyttäisi tällä hetkellä olevan 13,80, joo. Tämä oli siis tarjouksessa O-Clownsissa. Ja odotukset on sikäli kovat, että tämä on hieno ja hyvännäköinen ja kallis sikari, mutta toisaalta se Robusto oli vähän pettymys. 5 kuukautta tätä on Bourbon tynnyrissä. Ilmeisesti toi niin jonkun näköinen viimeistely saatu siellä aikaiseksi. Ja 6 vuotta vanhaa tai iätettyä tupakkaa on ilmeisesti tässä käytetty. Tää lukee Original Corojo, mutta tällainen Corojo-alue missään täällä. Voi olla, että se on sitten joku noista maista tuossa mainittuna. Aletaanhan porailemaan ja polttaa. Tämä alku meni taas näköjään yli 2 minuuttia ihan joutavaa lässytystä. Päästään viimein itse asiaan. Se poraantui tosi helposti. Aika ohkainen on hatussa oleva lehti. Ei tullut kovin syvää reikää, toisin sanoen. Sikari on kimmosa, aika kova, mutta mukavan kimmosa kuitenkin. Veto on ihan ok. Oikeastaan ehkä vähän tiukkaan kääntyvä. Taas vielä tuosta tuo jalkavyö pois, niin ei tarvitse sitä poltella. Tämä on muuten hemmetin tiukka näköjään, mutta siitähän se lähti. Vähän lämmittelemään tätä tällä olivasytkärillä kai. Sillä nyt voi Camachonkin sytytellä. Lämmitellään silleen, ettei nyt liekki aivan täysin suoraan tuohon kosketa. Siitä on niin paljon erilaisia variaatioita, miten sikari sytytetään. Mun puolesta se on ihan sama, kunhan se syttyy suhteellisen tasaisesti. Ja tällainen tortsi on siihen hyvä. Kaasua, joka on hajuton ja mauton. Näin alkaa sikari pikkuhiljaa tästä syttymään. No alkumaku on oikeastaan tämä on aika vahva. Vähän silleen vahva niin kuin ne kaikki yleensä. Ensi alkuun liian vahva, mutta se siitä sitten pyöristyy. Tää on siis tosi hyvin, hyvällä tavalla tosi vahva. Vähän nipistelee just oikeissa paikoissa kielellä. Toisaalta tää varmaan myöskin sitten vähän pyöristyy tästä, mutta tää on aika kiva. Siinä on sellainen hyvin kouriin tuntuva roteva ote. Se on kiva. Siinä on mahdollisesti kyllä toi Honduras, joka tuo tähän sellaisen pehmeyden, voisi kuvitella. Ja Connecticut on sitten taas niin kuin, se ei ainakaan tässä wrapperissa ole, mutta en tiedä, olisiko siellä siitä sitten se tietynlainen pieni viilto. Alku on ok, mutta vähän vielä hakusas, että katsotaan kun se siitä palaa. Iso sikari, en tiedä vielä jaanko tämän 3 osaa, että katsotaan sitten puolivälistä ekan 3. jälkeen, mutta alku on yllättävän lupaava. Hyvää pale ale olutta päälle. Mukavan terävä ote siinäkin.
tuntuisi sopivan yhteen. Lämmin, mukava kesäpäivä elokuuaivan alussa, itse asiassa elokuun ensimmäinen päivä 20 tänään, kun tässä istuskelen ja polttelen tätä. Vaikuttaa lupaavalta, hyvä meininki, aurinko paistaa, kaikki on jees, niin palataan sitten ekan kolmanneksen tai puolivälin paikkeilla tai jälkeen. Moi. Täällä ollaan muuten nyt puolivälissä Kamatson kanssa jo ihan älyttömän paljon parempi kuin se Robusto-versio. Tokihan näissä voi olla jotain yksilöllisiä eroja. Kaiketi tämä on kuitenkin ihan samaa tavaraa, vaan vähän pitempi. Alkuvaiheessa varsinkin haittaisi ehkä vähän turhan usein tapahtuva sammuminen. No periaatteessa sen ei pitäisikään sammua ollenkaan, jos se olisi hyvin toimiva. Ja kuitenkin siis kysymyksessä on ihan sille, että se on muutaman minuutin tuhkakupireunan ja sitten on sammunut. Mutta nyt se ei ole tehnyt sitä. Tämä toimii hyvin, maistuu tosi hyvälle. Ehkä jopa vähän mumma kuin turhan mieto, mutta sitähän on vielä jäljellä, joten se voi vaikka siitä saada jonkinnäköistä ryhtiä vielä. Mutta sellainen makujen sinfonia on ehkä ollut tuossa alkupuolella enemmänkin. Joko nyt on makuaisti turtunut tai sitten se on vaan tasaisen makunen. Mutta tästä löytyy vähän palaneen leivän kautta johonkin voikukkaa. Ihan siis älytön tuommoista. Siitä tulee ehkä pientä kitkeryyttä. Sitten taas toisaalta ehkä just jenkkityyliin sopien, niin vähän jotain hunajaista makeutta. No joo, se voikukkavertaus saattaa olla johtu siitä, että leikkasin nurmikon tuossa äsken ja ennen siis tätä sikaria ja voikukan tuoksu. No joo, se voi olla Connecticut-tyyppinen ratkaisu tässä kohtaa. Mutta oikein hyvä, ihan siis kunnon skeidaahan tämä on ja ihan hyvä skeidaa. Pisteeseen nyt vielä päästä hirveän ylös, että jäähän sinne 7 paikkeille. Mutta jos loppu tuo siihen jotain hyvää ryhtiä tähän makuun, rotevuutta, voimaa, niin 8. Ylikin jopa. Saattaa olla aika hyvä. Kamatson amerikkalaistynnyrin kypsytelty versio on nyt lopussa ja täytyy kyllä myöntää, että loppuhan oli oikeastaan aika hyvä. Ihan ei nyt kynsille mennyt, nyt alkaa käydä vähän jo tylsäksi. Sekin vaikuttaa pisteisiin. Sitä kaivattua pippuria saatiin, mutta nyt aivan tässä kohtaa niin alkoi tulla sellaista vähän liian jäntevää rautasta sivumakua siihen. Vähän tympeää, tylsää puudutusainetta ja ehkä jotain palanutta, ihan siis karrelle palanutta pihviä. Mutta toimi kyllä hyvin tähän asti. Ihan hiton hyvä pölli ollut kaiken kaikkiaan mukavasti. Rotia nyt sitten siinä puolivälin jälkeen alkoi tulemaan, kuten kunnes nyt saavutettiin tämä piste. Nyt ei mene. Mutta onhan se kyllä oikeastaan aika lopussa. Ja kyllä sitä vielä pystyisi polttelemaan, mutta se ei enää anna mitään mielihyvää. Joten pisteissä noustiin 7.70. Ihan ei nyt 8 päästy. Se johtuu aivan tästä lopusta. Jos se vieläkin toimisi ihan yhtä hyvin, niin päästä reilusti yli 8. Mutta näitä on vielä yksi jäljellä, joten mahdollisesti uusinta testiä. Aina se on kiva, kun polttelee talven kylmillä ilmoilla tuossa sisällä, vaikka saunan pukuhuoneessa tai mykkyrämajassa, niin sitten kesällä täytyy kokeilla. Nyt se on hetki, että melkein tekisi mieli tämä kokeilla sitten talvella tuolla sisällä ja katsoa, minkälaiset on sitten fiilikset. Mutta on hyvä pölli kyllä. Voin suositella. Vähän ehkä arvokas ja hintaansa nähden tämä loppu varsinkin niin ei oikein toiminut hyvin, mutta kyllä tämä on vaan ihan jees pölli. Kiitos, kun kattelit tämän Saiger-testivideon ja yhtään, jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin aivan kuten arvasit oikein, me nähdään taas ensi videon merkeissä ja ennen uutta videomateriaalia, niin sieltä löytyy varmaan, mulla on kuitenkin jo 1000 videoa, niin löytyy sitten muitakin sikaritestejä ja testejä ja videoita ja testivideoita ja kaikenlaista kakkaa, niin me katsomaan niitä ja palataan.